18-vuotias Teemu Pukki on noussut nopeasti yhdeksi lupaavimmista suomalaisista jalkapalloilijoista. Pukki pääsi Sevillassa viikko sitten jo kentälle Espanjan liigan ottelussa, ja hän on parhaillaan mukana Suomen maajoukkueen harjoitusleirillä Japanissa. Me vierailimme Pukin kotikaupungissa Espanjassa. Kyllä minä olen tykännyt tästä kaupungista tosi paljon ja et kaikki on niin kuin tosi hyvin täällä, että ei ole mitään valittamista. Solomito de ternera vai trinchadito? Täällä ihmiset ei ole kovinkaan ujoja, että kun kävelee niin ihan ihmiset juttelee tuntemattomille suunnilleen ja ihan äänekästä on aina. Hola, un estadio deportivo. Ahí. Gracias. Vamos a ver, fíjate, este chaval, Puki, 2 defensores. ¿Quién es? Aguanto, Puki, 3. Ya llega otro. Tengo que esperar, no llega nadie. 5, 6. Va, lo meto yo mismo, ¿no? Vaya golazo que le hace. Puki, yo creía que era un hijo japonés. Sí. Resulta que es un fenómeno, Puki. Creía que era amigo de Doraemon. Fíjate. Tällaisen maalin jälkeen YouTubessa on tullut varsinainen suosittu video tuosta kyseisestä maalista. Miltä se tuntuu, kun internet on täynnä sinun hienoa jalkojen työtä? No ihan mukavalta se tuntuu, että tuolla on tommonen video. Poikkeukselliset esitykset kakkosjoukkueessa huomattiin pian myös ylimmällä tasolla. Viikko sitten Pukki pääsi ensi kertaa kentälle liigaottelussa ja ensimmäisestä kosketuksesta oli heti tulla maali. Kyllähän se kertoo, että jotain on tehty oikein harjoituksissa ja noissa peleissä. Että kyllä se on tosi hieno juttu ja kanssapelaajat on tosi paljon kovempia. Että siellä on ihan maailmanluokan tähtiä ja tollasia, niin kyllä sen harjoitusten taso nyt nousee niin kuin niiden mukaan, jos jotain pitää. Pukki on futbolista que estoy muy contento como está trabajando, futbolista con un gran futuro, pero sin olvidarnos que todavía es un jugador en formación. Yo creo que en un corto periodo de plazo será un futbolista que podrá aportar mucho más al primer equipo todavía de lo que está aportando, así que confío mucho en él. Oletko asettanut tavoitteita itsellesi miesten maajoukkojen suhteen? EM-kisat tai MM-kisat, siintävätkö ne silmissä vai menetkö enemmänkin päivän kerralla? No kyllä ne siellä jossain kaukaisuudessa on mielessä, että sinne olisi tosi hieno päästä, mutta enemmänkin päivä kerralla. Eli tää on tää vanhassa kaupungissa sijaitseva Sevillan katedraali. Taitaa olla aika vanha kaupunki. Kyllä. Lähdetään muuten autolle. Joo. Mihin tässä nyt ollaan?